Jumalan rauhaa teille kaikille. Täytyy sanoa, että Herra koettelee meitä sairauksilla, aika monella on jos mitäkin. Mutta me jatkamme tässä ja tällainen ajatus on ollut mulla sydämellä oikeastaan jonkun aikaa, niin täällä luen roomalaiskirjeen 12 ja jakeen 11. Tässä sanotaan, että jos tarkemmin kääntää, älkää innossanne olko veltot, olkaa hengessä palavat, palvelkaa Herraa. Ja nyt tässä puhutaan siitä hengessä palavana olemisesta. Ja se on mun aihe tänään. Jeesus takuulla haluaisi, että me oltaisiin hengessä palavia, uskotteko? Amen. Ja Jeesus on jo ihan niin kuin varustautunut siihen, että hän sitä tulta, hengen tulta meille antaisi, sillä hän sanoo täällä Luukas 12 ja 49, tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Se on niin kuin oikein hänen, että mitä varten hän ylipäätään on tullut, tulta hän on tullut heittämään. Kiitos Jumalalle. Ja kuinka tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Kiitos Jumalalle. Sillä ilman hengen palavuutta, niin meidän hengellisessä elämässä ei mikään asia, ei yksilötasolla eikä seurakuntatasolla mene eteenpäin. Sitten sitä valuu sellaiseen, jämähdetään niin sanottuun pysähtyneisyyden aikakauteen. Tämä termi on tuolta vanhasta Neuvostoliitosta, kun se jämähti siihen omaan niin kuin pysähtyneisyyteensä. Niin seurakuntakin tai meidän henkilökohtainen uskoelämämme saattaa jämähtää sellaiseen pysähtyneisyyden aikakauteen. Ja siitä loppuu kaikki se dynamiikka, mitä hengellisessä elämässä Jumala tahtoisi, että meillä on. Ei Jumala tahdo, että me ollaan jotenkin niin kuin silleen, suolapatsaat, tai miten mä nyt sanoisin. Tai vaikka oltaisiin vielä elossakin hengellisesti, niin sitten ollaan jo melkein kuolemaisillaan, niin kuin ilmestyskirjassa sanotaan, semmoisessa sammuneessa tilassa. Jos kaikki vaan junnaa koko ajan paikallaan, niin siinä on sekin vaara, että on vaikea syttyä uudelleen. Mä oon sen huomannut, että kun tulee uskoon, niin on helppo syttyä. Jos ihminen tulee niin kuin aidosti uskoon, niin se syttyy helposti. Mutta sitten jos se tuli niin kuin sammuu sieltä sisältä, niin mä vaan sanon, on tässä nyt 51 vuotta tätä harjoiteltu. Eli on ollut niin kova uskos. Niin se, että uudelleen syttyy, ei ole aina ollenkaan helppo asia. Siinä on omat juttusa kerta kaikkiaan. Se tulee niin kuin manulle illaselliseen, kun sä annat elämäsi Jeesukselle, niin sitä on heti syttyneessä tilassa. Mutta sitten jos sä oot niin kuin pitkään sellaisessa pysähtyneisyydessä hengellisesti, niin se, tavallaan niin kuin se vaihde jää päälle, niin että se ei siitä sitten lähde mihinkään päin. Voi olla joskus sellaisia epätoivoisia yrityksiä, kun tässä nyt täytyisi jotain tehdä tämän asian eteen, mutta ne sitten vaan vaipuu siihen eikä lähde siitä mihinkään. Ja siinä se asian ydin nyt on. Ja mä en niin kuin Raamatusta koettanut löytää sellaisia ohjeita, millä se saataisi syttymään tämä asia. Sieltähän ne neuvot pitää löytää. Ja siellä on useampia erilaisia asioita, se riippuu aina ihmisen tilasta, missä sielun tilassa on, että mikä milloinkin on se, ettei nämä kaikki tarvitse olla yhtä aikaa voimassa. Mulla on tässä 5 asiaa, joita aion nyt tuoda esiin. Ensimmäinen asia, ainakin henkilökohtaisesti, ja kyllä se, tämä on melkein niin kuin välttämättömyys kaikille.
jos haluaa, että sydän palaa. Täällä kaveri sanovat Luukkaan 24 ja 32 Emmauksen tien kulkijat. He sanoivat toisillensa, eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän puhui meille tiellä ja selitti meille kirjoitukset. Kuulkaa, missä olotilassa he sitten aiemmin olivat olleet, niin sanotaan ihan selvästi täällä, että he kulkivat murheellisina, masentuneina, kaikkea muuta kuin syttyneinä kohti Emmausta. Oikeastaan niin kuin jo luovuttaneena, että tässäkö tämä kaikki oli. En mä tiedä, millaisia uskon sankareita te olette. Kuulkaa, kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mulla on monta kertaa ollut sellainen tilanne, että mä ajattelin, että no tässäkö tämä oli. Eikö tämä nyt tästä lähde mihinkään? Kyllä tämä nyt on vaan niin. Mutta aina on Herra kuitenkin auttanut. Ja nyt olen huomannut sen, että jos ei Jumala puhu pitkään aikaan, niin siitä on vaikea nousta. Tarvitaan, että Jumala pääsee puhumaan ja siinäkin on kaksi tapaa, mutta otan nyt tämän ensin tämän, että hän selitti kirjoituksia. Kuulkaa, kyllä sitä syttyy, kun Jumala alkaa avaamaan Jumalan sanan salaisuuksia meille. Niin sitä väistämättäkin, niin kuin täällä sisäisessä maailmassa tapahtuu sellaisia, ettei ole niin kuin, oliko se Tapio Nousiaisen runoissa, leipä ja suolaa, niin yksi runo sellainen, jossa sanotaan, että sanakin oli niin kuin olkia pureskelisi. Niin joskus se on sellaista, että hauki on kala tässä, kun yrität mennä eteenpäin. Mutta hallelujaa, kun jotain oikein aukeaa täältä, kun Jumalan henki oikein avaa, tekee eläväksi Jumalan sanaa meille. Niin meidän käy samalla lailla kuin näiden kahden kaverin. Eikö meidän sydämemme meissä ollut palaava, kun hän puhui meille? Kiitos Jumalalle. Kun se puhuu sanasta sellaista, joka koskettaa juuri minun tai sinun elämää. Eikö niin? Se oikein avaa sun eteesi uudennäköiset maisemat. Niin kyllä sydän syttyy. Kiitos Jumalalle. Ja se on yksi asia. Jos ei Jumala puhu, ajatelkaa nyt vaikka, mulla on ollut ystäviä elämäni aikana paljon. Mutta niistä monet on sellaisia, että kun ei me ole nähty vuosiin, ollaan eri paikkakunnillakin eikä ne ole soitellutkaan, enkä minäkään sitten ole soitellut niille, niin hyvätkin ystävät, ne jää johonkin taka-alalle. Eikö näin? Kun ei puhuta toisille. Ei se tahallista tarvi olla. Eikä sillä lailla. Mutta sellainen ystävyys säilyy, missä säilyy keskusteluyhteys. Tietenkin, jos se keskustelu menee hankalaksi, niin se sitten säilyy. Mutta on niin kuin tuo Kimmo sanoi, että jos Irmelin kanssa ystävyys sitten menee sukset ristiin, niin ei se vaikka puhuisikin, niin puhuu. Niin kuin yksi kaveri sanoi, kun sillä tuli avioero, että vaimo ei sanonut enää pahasti, se sanoi hyvästi. Näin se on, hei. Ja sitä pitää niin kuin pyytää ja etsiä. Ei se automaattisesti tule. Mulle tuli sellainen kuva, kun mä tätä tekstiä tän edessä olin. Ja
Mun tuli mieleen, että sanan tutkiminen ja lukeminen ja sen Herran sanan löytäminen, niin se on vähän niin kuin kullan huuhtoja hommaa. Tiedättekö te mitään sitä kullan huuhdonnasta? Se on sellainen iso vati tai suuri lautanen, jolla ruopastaan sieltä Lapinjoen sorapohjasta sitä hiekkaa siihen ja sitten sitä pikkuhiljaa niin kuin sinne vesi vie pois kaikkea kevyempää tavaraa ja loppujen lopuksi jää vaan se kulta jäljelle. Mutta se ei joka päivä tule se kulta. Kyllä se on sellainen asia. Se on aarteen etsintää. Ja itse asiassa siinä on vähän niin kuin viehätyksensäkin. Mäkin olen ollut sen verran kalamies, että jos joka päivä tulisi kalaa, niin ei se olisikaan niin jännää kuin se, että kun sitä ei tule. Mutta sit kun tulee, halleluja. Mä muistan yhdenkin kalastusreissun tuonne Venäjän Karjalaan. Läksin kesälomareissun, tein pienen siellä ja sain veneen lainaksi ja matoja hain sieltä sitten sen niin kuin talousrakennuksen takaa, missä niitä nyt yleensä aina on kaikillakin. Ja sitten purkissa oli matoja ja onki oli mukana. Ja tulin siihen Kinnerlahdelle ja heittelin siinä, kuulkaa onkea, niin ei tarvinnut kohoa katella. Aina vaan veti tommitta sillä madon tyngillä vedin menemään, kun ne rupesi loppumaan. Niitä tuli ihan hirveästi niitä kaloja. Nyt sana sanoo näin, että poikani, jos sinä, tämä on sanalasku 2 siitä alusta, poikani, jos sinä otat minun sanani varten ja kätket mieleesi minun käskyni niin, että herkistät korvasi viisaudelle, taivutat sydämesi taitoa, ja sitten sanotaan, jos kutsut ymmärrystä ja ääneesi huudat taitoa, jos haet sitä kuin hopeaa ja etsit sitä kuin aarre, silloin pääset ymmärtämään Herran peloja ja löydät Jumalan tuntemisen. Silloin Jumala pääsee puhumaan. Se on jotain ihmeellistä, kun sana aukenee sillä tavalla, että Jumala puhuu mulle henkilökohtaisesti. Juuri minun asiaani tulee se sana. No sitten, kyllä Jumala puhuu, niin kuin Raamattu sanoo, Jumala puhuu tavallaan ja toisella ja vielä kyllä kolmannellakin, mutta yksi yleinen asia on tämä, että Jumala saattaa puhua profeetan kautta, profeetian lahjan omaavan ihmisen kautta. Tai Raamattu kyllä sanoo, että saatatte kaikki profetoida, vaikka ei olisi sitä lahjaakin, niin saattaa joskus ihminen profetoida siltikin. Se on niin kuin vaan tilapäisesti sillä ihmisellä ikään kuin käytössä, mutta ei voi sanoa, että sillä on se lahja. Siis jokainen teistä voi jossain tilanteessa tuoda profetaalisen sanan Jumalalta. Ja kyllä ainakin mun elämässäni, niin kyllä se on ollut sellainen asia, että kun on ollut vähän maissa ja jotenkin silleen, ei ole niin kuin Jumalaan ollut oikein. Rukouksetkin on yksin puhelua. Minä puhun ja Jumala kuuntelee, mutta kun ei se sano mitään. Onko tuttua? Ja tälleen. Ehkä sopisi mun kertoa, niin meidän nuori tytär oli semmoisessa olotilassa. Ja se lähti torstaina sitten Särkän kokoukseen Tampereelle ja siskosalvoksessa siis, joka asuu Tampereelle ja menivät sinne Särkän kokoukseen. Ja Veikka rukoili sitten, että kun Jumala puhuisi. Tämä tarttisi nyt ehdottomasti, että Jumala puhuisi. Ja Särkän rouvalla Villalla oli sana
josta se kipuili, että onko tämä Jumalasta tai ei. Ja sitten hän pani merkin, että jos Mika pyytää loppurukouksen aikana myös häntä sinne lavalle rukoilemaan, oli isossa seurakunnassa Tampereen Saalemissa. Jos se pyytää sinne, niin sitten hän tietää, että hän täytyy tuoda se sana. Ja se oli juuri se sana, mitä meidän likka tarvittiin. Ajatelkaa, ne oli kuitenkin istunut vierekkäin vielä kokouksessa, kun särkät, hän on meidän lähiystävä. Mutta ei se ollut uskaltanut siinä sitä sanaa. Kuulkaa, joskus profeetian sana, kun se tulee, niin se avaa paljon. Ei meidän tule mennä niin kuin ennustajaämmien luokse, mennään profeettojen luokse. Kyllä mullakin, kun vähän sitä lahjaa on ollut, niin sitten niitä aina tulee aika jo, jotka niin kuin tulee kyttäämään profetiaa, niin mä voin melkein heti sanoa, että ei se nyt ainakaan tule. Ei Jumala ole sellainen. Ei siltä saa tilaustavaraa. Parhaat on aina sellaisia, kun ne tulee vähän yllättäen. Kiitos Jumalalle. Tai joskus Jumala puhuu etukäteen. Mä muistan, kun mä aloin Helsingin työ ja samalla olin Lahdessa sitten. Ja Lahdessa olin siis aloittanut aikaisemmin. Mä ramppasin kahden kaupungin väliä sitten ja asustelin välillä siellä Helsingin rukoushuoneella. Mietin, että ei tästä tule mitään, että ei jaksa tätä kahden kaupungin väliä ajella. Niin, sitten mä tulin Lahteen kokoukseen ja mä olin vähän niin kuin mielessäni päättänyt, eiköhän tätä Lahteen ole jo tarpeeksi, että Taijan lähtee sinne Helsinkiin. Mutta sinne sitten tuli yksi vanhempi sisar. Oikein hengellinen ihminen siihen kokoukseen, ei se kuulunut seurakuntaan meille, mutta se kävi aina aika ajoin ja Silja oli sen nimi ja siinä kun mä saarnaan, niin Herra puhuu, että Siljalla, tuolla Siljalla on minulta sinulle sana tänä ilta. Ja mä ajattelin, että no selvä, se oli niin selvä kuulkaa, että siinä ei ollut mitään kahta kysymystä. Että mä en ollut aivan varma, että sillä Siljalla todellakin on sana Herralta mulle siihen tilanteeseen. Ja mä ajattelin, että kai se nyt sitten silleen tulee, kun menee se juttu silleen ja pyytää, että rukoillaan tässä. Että voitko rukoilla mun puolesta. Ja niin mä menen Siljan luokse ja sanon, että voitko rukoilla mun puolesta. Ja Silja sanoo, en voi. Ennen kuin olen tuonut sen sanan sinulle. Joka minulla on Herralta sinulla. Sinä et saa lähteä Lahdesta nyt mihinkään. Ja se oli sillä Sili rimpsis sitten. Ajatelkaa, nämä jotenkin, halleluja kun profeetatkin puhuu. Joskus ne on niin äärestä tärkeitä, kuulkaa. Tai mä en kerran toisenkin, Lahdessa ei ole saarnaaja tällä hetkellä ja oli Rautalahden Tapsan kanssa puhe, että se tulisi sinne, mutta me jätettiin sitten sellaisen, hän olisi oikeastaan halunnut tulla. Kuitenkin sovittiin, että tehdään nyt niin, että annetaan Jumalan päättää, että sovitaan, tehdään sopimus tässä oikein, että jätetään tämä sen varaan, että joku profeetta puhuu sinulle sellainen, joka ei tiedä tästä asiasta mitään. Ja Tapsa meni yksille jollekin päiville, jossa oli ihmisiä, jotka ei meistä tiennyt mitään. Ja siellä tulee kaveri ja profetoi Rautalahdelle, että sinä et saa lähteä Virroilta vielä mihinkään. Ja sitten Tapsa sanoi, että en mä voi tulla teille tämmöinen. Näinhän me sovittiin. Mä sanoin, niin sovittiin, että halleluja, ette tule. Vaikka tarve oli suuri, kuulkaa. Mutta tapahtui Jumalan tahto. Ja mä luotan siihen, että Jumalan tahto on aina se paras.
vaikka se olisi vastoin sitä, mikä mun mielestä olisi Jumalan tahto. Ja tästä nyt sanonkin, että kun ensi sunnuntaina on tuo Pyhä Hengen ilta, niin Jumala tahtoo täyttää Pyhällä Hengellä ja Jumala siinä usein jakaa armolahjojakin. Okei. Tietenkin voi sanoa näin, että profetian sana voi sytyttää ja olla avuksi, mutta se on yleensä aina, ettei se rakenna sitä uskoelämää itsessään. Sen tekee, kun Jumalan kirjoitettu sana aukeaa. Mutta se on tilannekohtaisiin asioihin äärimmäisen tärkeä asia. Täällä sanotaan muun muassa vaikkapa, otetaan nyt yksi korinttolaisten 4:3. Profeetoilla puhuu ihmisille rakennukseksi, kehotukseksi ja lohdutukseksi. Että nämä on tällaisia tilannekohtaisia asioita. Mutta Jumalan sana on se, jonka varaan me rakennumme. Me emme rakennu profetian sanan varaan. No sitten se oli siis se ensimmäinen. Jumalan täytyy päästä puhumaan meille, jos me haluamme, että meidän sydän syttyy. Mulla on siitä vaikka kuinka paljon kokemusta. Ja on ne ihmeellisiä hetkiä, kun Herra puhuu. No sitten toinen asia. Joskus on niin, että etenkin jos se on seurakuntatasolla tämä sammuneisuus, niin täällä sanotaan tällä tavalla toinen korinttolaiskirje ja 9. luku. Ja mehän muistamme, siellä sanottiin, että älkää innossanne olko veltot, vaan olkaa hengessä palavat. Eli se hengessä palavuus näkyy pitkälti siinä innossa. Niin tässä sanotaan näin, että Paavali kirjoittaa näille korinttolaisille: minä tunnen teidän alttiutenne ja siitä minä kehun teitä makedonialaisille, että näet Akajakin ollut valmiina menneestä vuodesta alkaen ja niin edelleen. Niin on teidän intonne saanut sangen monta innostumaan. Eli jos on joku sun läheisyydessäsi ja seurakunnassa, jossa todella tuli palaa, joskus Jumala lähettää sellaisen tyypin sun elämääsi tai seurakunnan keskelle, että se ympäristökin, voidaan sanoa, saa sangen monet innostumaan. Mä ajattelen, meillä oli Lahdessakin katutyötä oikeastaan niin kuin 2 aaltoa. Sellaista voimakasta niin, että suuri osa seurakuntalaisista oli kadulla kerrankin innokkaasti. Niin se ensimmäinen tapaus oli se, että oli semmoinen yksi luokan opettaja nainen, yksi Ullamai, joka todella paloi sitä tulta. Ja se roudas porukat aina, järjesti kaiken näköistä. Sillä oli niin sanottuja Ullamain projekteja. Ja se oli niin tulessa kertahekkiä, että se imasi porukat mukaansa. Ja sitten meillä oli aikanaan semmoinen yksi Kari, niin jolla oli voimakas profetian lahjakin. Ja kyllähän elää vielä, mutta on niin sairas, ettei juurikaan pysty käydä kokouksissa. Niin siellä kans meitä oli kerta kaikkiaan niin kadulla porukkaa innokkaasti se Kari tempas mukaansa, koska sillä tuli paloi. Jotkut on taas sellaisia, että kun niiden seurassa rupeat rukoilemaan, ja vaikka oma rukouselämässä olisi ollut kuin velttoa, niin kun sitten sellaisen ihmisen kanssa rupeat rukoilemaan, niin se syttyy. Meidän Eijakin voisi kertoa siitä jotain, silläkin on rukouskaveri, semmoinen, jonka kanssa ne rukoukset on sitten ihan eri sarjassa kuin
yleensä. Eikö näin ole? Mm-hmm. Joo. Meistä tein, niin että teidän intonne on saanut monta innostumaa. Ja joskus uusi palava työntekijäkin, jos tulee seurakuntaan, niin jos voi olla, että se vanha ja hyvä. Mutta se on jotenkin vaan menettänyt, ei ole enää oikein veto päällä. Ja sitten se seurakuntakin vähän valuu sellaiseen samanlaiseen. On näitä nähty. Kuitenkin Raamattu sanoi näin, että Jumala antoi muutamat apostoliksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi, opettajaksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön. Ja miten tullaan täysin valmiiksi palveluksen työhön? Täällä sanotaan sillä lailla ensimmäisen korinttolaiskirjeen 15. luvun lopussa, että olkaa lujat järkähtämät, aina innokkaat Herran työssä. Niin mä oon nähnyt sellaisia, mä nyt ajattelen vaikka sitä Lohjan Virkkalassa syntynyttä herätystä, niin kyllä se oli semmoinen aika, miten mä sanoisin, vetelässä tilassa se seurakunta siinä. Ja sitten kun se särkkä tuli sinne, niin johan rupesi tuuli puhaltaa, kuoli tulta. Olkaa tulta tarvitaan. Tulta tarvitaan. Eikä hyväkään mies, niin jos se menee väärään paikkaan, niin ei siellä tapahdu oikein mitään. Mä nyt ajattelin jotain Bonkkea, mä oon nähnyt sentään filmejäkin, missä sen kokouksissa siis tulee tuhansia uskoa ja muuta, ja sairaita paranee ja muuta. Mutta sitten se, mitä se täällä Suomessakin on käynyt, niin ei täällä mitään tapahtu. Se ei ollut se, meillä on vaikutusala. Paavali puhuu vaikutusalasta. Ei kannata mennä ohi vaikutusalansa. Ei siellä mitään tapahdu, vaikka olisit Billy Graham kerta kaikkiaan. No niin, siis sellainen, joka palaa tulta, voi sytyttää monia muitakin. Ja joku noista kirkkoisista muistaakseni Ignatius sanoi, että etsi sellaisten ihmisten seuraa. Joo, silloin syttyy vähän itsekin. Kolmanneksi. Tämä nyt olisi ehkä voinut olla melkein ensimmäinenkin, mutta täällähän sanotaan apostolin teot 2 tällä lailla heti alusta, kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla, tuli yhtäkkiä humaus taivasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huone, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat, asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja niin edelleen. Kuulkaa, se on sellainen asia, että tuskin Jumala turhaan antoi oikein näkyä tulisia kieliä. Ei ne nyt aina näy. Mutta hän halusi osoittaa sen, että tämä pyhällä hengellä täyttyminen on jotain sellaista, mikä tuo tulen tullessansa. Eiks niin? Hengen täyteinen uskova ihminen tai hengen täyteinen seurakunta on aina palava. Mä nyt palaan sinne Kokkolan herätykseen jo aikaan paljon ennen kuin Järvetkään tuli uskoa. Kuulkaa, kun mä ensimmäisen kerran tulin siihen seurakuntaan, kun se herätys oli siellä päällä. Oli se niin hengentäytistä kuin mikään voi olla. Mä en päässyt, kun kynnyksen yli niin oli lyötävä polvilleen. Siellä oli niin valtava hengen tuli. Voi että. Siksi henkeä ei sovi sammuttaa. Mä luen täältä siitä asiasta. Tässä on pieniä vinkkejä siihen.
mistä asioista pitää huolta, että se ei sammu. 1 Tessalonikalaisten 5, niin siellä jakeessa 19 sanotaan, henkeä älkää sammuttako, mutta mitä siinä ympärillä puhutaan liittyy tähän. Ensinkin jae 17, rukoilkaa lakkaamatta. Jae 18, kiittäkää joka tilassa. Eikö Herra elä kansansa kiitosvirten kesken? Sillä se on, kiittäkää joka tilassa, ja sitten sanotaan vielä joku varmaan, Paavali jokin luki ajatuksia, että joku takula alkaa äpittää tästä asiasta, että kiitä itse, ei kiitätytä. Mutta tässä sanotaan, että kiitä joka tilassa, sillä se on Jumalan tahto teihin nähden. Eikö niin? Sitten sanotaan, henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää halveksuko. Eli rukous, kiitos, tai sanoisin jopa kiitos mieli pikemminkin. Ja hengen toiminnan arvostaminen. Profetoimista älkää halveksuko. Mulla niitä on paljon sellaisiakin uskovia, jotka ei arvosta Pyhän Hengen työtä ja toimintaa ja arvolahjoja. Siellä sitten onkin sen mukaista. No sitten ilman muuta selvä on vielä pari asiaa, menen ne hyvin lyhyesti läpi. Tätä ei edes tarvitsisi kunnolla lukea, mutta kun täällä kuitenkin ilmestyskirja 3 sanoo, jae 15. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä etkä palava, vaan penseä. Niin Jumala ei halua, että me ollaan penseitä, eikä se halua olla, että me ollaan kylmiä, vaan se haluaa, että me ollaan palavia. Eiks niin? Amen. Ja mikä se oli se lääke? Jae 19. Kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaana, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee paraa. Joskus se on vaan siitä kiinni, että pitää tehdä jostain asiasta parannus. Ja uskovilla se usein on mielenlaadun alueella. Voi olla anteeksi antamaton mieli. Se on se melkein yleisi. Kun uskova menee kantturaan, niin palavuudelle voit sanoa goodbye. Ja takas ei tuu ennen kuin on tehty parannus. Tai katkeruus. Mulla oli sellainen vaihe elämässäni, että mä olin ihan joudun hirveeseen pimeyteen. Eija sen muistaa, kun me oltiin alettu seurustelemaan. Ja sitten oli niin kuin, mä olin varmaan kuin muumio. Ja kauhea ahdistus päällä koko ajan. Eikä mulla mitään mielenterveysongelmia ole. Mä ymmärrän, mitä tää on. Tuli niinkin rankka päivä sitten, että mä ajattelin, että mä menen joskus 5 aikaa iltapäivällä, mä menen nukkuun, mä en kestä olla. On niin ahdistavaa. No ei se unikaan tullut. Sitten mä ajattelin, että nyt on lähettävä johonkin kokoukseen. Mutta kun mä silloin kuulun sinne Turun baptisteihin, niin ei niille sattunut ole sinä iltana kokousta tietenkään edes. Sitten mä muistin, että hellareiluhan, että sinne sitten, ja mulla oli semmoinen skootteri, mä vetäsin sillä siihen. Niin eikö se lue lappu, että kokoukset ovat nyt teltalla. Niin että se oli hukkareissu siihen, no ei muuta kuin teltalle. Ja kuulkaa, mä oon niin ahdistunut, että mä makaan siellä Kupittaan puiston sannassa ja itken. Ja niitä helluntaaveliä kyllähän ne monet tunsi, mutta ja mä en ja ihan hyvissä väleissä oltiin, mutta ne sitten sanoi, että tuu nyt telttaan sisään ja istu tämä kokous loppuun ja messit esiin.
Siellä oli Matti Vuorinen puhumassa, en tiedä tunteeksi kukaan. Heikki voi tietää. Hyvinkin Jumalan aikanaan paljonkin käyttämä mies oli Matti. Siihen aikaan oli Hämeenlinnassa kova herätys, kun se oli siellä. Mä sitten menen esiin ja se tulee kysyyn siinä, että mikä sulla on. Ja mä sanoin, että se on niin kauhea pimeys ja ahdistus, että mä oon varmaan tehnyt Pyhän Hengen pilkan tai jotain. No se sanoi, että et varmaankaan, että sä sit tässä olisi itkemässä. Että Pyhän Hengen pilkan tehnyt on paatun. Ooppa siinä hetki ja kysele Jumalalta itse, että mistä tässä on kysymys. Mä tuun kohta takaisin. Niin se meni sitten rukoilemaan muiden puolesta ja minä kyselemään Jumalalta. Ja kyllähän se Jumala puhuu. Ja sitten se tuli takaisin se Matti siitä ja kysyi, että onko Jumala nyt puhunut. Ja minä sanoin, että kyllä on. Eikä se nyt niin kiva ollut helluntaisaarnaajan korvaan kertoa siinä, että mulla on sellainen, että mä oon katkera helluntalaisin. Ja Matti julistaa synnit anteeksi. Kuulkaa, kun mä nousin siitä. Oikein hengen vapaudessa. Siinä istui yksi, oli asuki aika lähellä meitä, semmoinen oikein vanhan mallin helluntaitantta. Se oli vähän järeempi tekone ja se oli talkkarina muistaakseni siinä melkein vieressä talous. Ja tietenkin nuttura niskas niin kuin siihen aikaan. Minä tempaan sen mummelin siitä ja vedetään, kuulkaa, karkelot. Hallelujaa, Rahkosella tuli paloi. Oli tehty parannus. Kiitos Jumalalle. Sitten ihan viimeinen asia. Ja tämä ei ole ehkä se helpoin, mutta meidän pitäisi päästä siihen, että me saadaan elää Jumalan tekojen keskellä. Jos me eletään sellaisessa, jossa ei Jumala tee, ei sitten hyvää eikä pahaa, niin se on puuduttavaa. Ja mun tulee nyt mieleeni toi, sitten kun Israel uudistui, kun oli siellä erämaassa pyörinyt sen 40 vuotta. Ja sitten niiden piti lähteä voittoisaan sotaan ja ne oli sitten saanut muutaman voiton. Niin Mooses kirjoittaa täällä 5 Mooses 3 ja 21. Minä käskin Joosua ja sanoin, sinä olet omin silmin nähnyt kaiken, mitä Herra teidän Jumalanne on tehnyt näille kahdelle kuninkaalle, niitä amorilaisia. Samalla tavalla on Herra tekevä kaikille valtakunnille, joihin sinä menet. Älkää peljetkö, sillä Herra teidän Jumalanne sotii teidän puolestanne. Ajatelkaa, jos se olisi sanonut ennen kuin näitä asioita jo oli vähän tapahtunut. Niin Joosua olisi voinut olla, että tässä on kuule Mooses 40 vuotta kierrelty, eikä voiton voittoa minkään näköistä. Että kyllä sä tainnut vähän puhua höpöjä. Mutta kun oli vähän tapahtunut, ei se vaadi paljon vaan vähän. Muutama hyvä voitto. Tai omassa elämässä, kun jotain, mikä on jäkittänyt, saa sisäisiä voittoja. Kuulkaa, niin kyllä rupeaa syttymään. Joosuakin paloi niin tulta. Ja niin mentiin, että keikkui Jordanin yli ja kerta kaikkiaan siellä oli sellainen rukouksen henki Joosualla, että sotajoukkojen päämieskin tuli moikkaamaan ja sanoi, että kuule, Jeriko kaatuu tällä ja tällä tavalla, kun alat tekemään. Ja halleluja ja kaikki tämä tapahtui. Menestys synnyttää palavuutta.
kun Jumala alkaa toimia. Niin kyllä meidän täytyy pyytää, että Jumala vähän antaisi pientä esimakua sellaista, mitä hän voi tehdä, että me syttyisimme. Sitäkin tarvitaan. Tässä nyt oli 5 asiaa ja kaikki ei sovellu meihin jokaiseen. Jokainen on jonkun asian edessä tai ehkä 2 näistä. Mutta uskaltaisin sanoa, että näiden 5 asian joukossa se on, mistä se syttyminen pitäisi alkaa.